No niin, tervetuloa taas tänne Kareen pohjalle ja aletaan tekemään uutta monttua. Tuo edellinen tuli valmiiksi, tai no niin pitkälle valmis kun se saatiin. Pirun syvä kuoppa se on. Tuosta availlaan aukko ja se vesi pääsee. Tuolla on vanha 2003 monttu. Ajattelin, että hyödynnetään sitä, koska siitä ei kauhean syvälle päästy, mutta sinne on tullut kevättulvat tuonne vähän hiekkaa, niin joudutaan sitä varmaan sitten pikkusen heittelemään. Eli tuosta palanen pois. Tuolta kanava auki ja niin, että vesi pääsee tuolta montusta huilaamaan noin ulos. Kuoppa etenee pikkuhiljaa, jossa heitellään tuonne vanhaan monttuun hiekkaa, niin täyttyy sekin pois. Ja tuli mieleen, että tämähän on silleen tosiaan jännä tuossa selän takaa, tuon Villen selän takaa nyt tuo 2003 monttu. Mä laitan tähän vertausvalokuvan, niin näette minkä näköinen se oli silloin kun se aloitettiin tekemään kauan sitten. Nyt kaivellaan tähän sitten viereen ja luultavasti päästään aika paljon syvemmälle, kun jos katsottiin tuon vanhan montun pinta aika lailla melkein siinä mihin me päästiin silloin kun vettä tuli niin paljon. Nyt tämä nykyisen montun pinta kun se on kanavoitu tuolta 20 metrin päästä tänne, niin on tuossa varmaan puoli metriä eroa melkein. Aika paljon syvemmälle päästään ennen kuin tarvitsisi mitään pumppuja miettiäkään. Jossain vaiheessa melkein ottaa koevaskaus sitten ja katsoa, ettei se vaan ole kultamaata. Nyt vaan heitellään vieläkin nämä kun tuossa jo takana oleva monttu, niin ei siitä kyllä mitään löytynyt. Tuskin tässäkään on, mutta mistäpä tuota tietää. Me saatiin tuonne asti auki tuon vähän vajaa 3 metriä ehkä. Ja nyt ruvetaan mittailemaan sitten tuota ejektorin paikkaa ja laitetaan ne tästä näin, että se laskisi tuonne kulmaan. Täyttyy tuo monttu pois ja saan tuohon sitten lyö riviä vähän sen, pysyy kanava auki. Varmaan silleen tehdään. Tuolta imuruopataan jalapioijaan niin kuin näkyy. Ja lasketaan tähän meidän edelliseen monttuun. Se aika hyvin täyttyy jo kun tuosta heiteltiin pinnat pois. Saapa nähdä. Tuo on melkoinen viritys tuo ränni tuossa, että vähän jännäskä nähdä, että miten tuo kivikasa tuolla noin pysyy kasassa, kun se on aivan sen syvänteen reunalla. Tuossa on vielä toista metriä varmaan vettä tuossa reunalla. Niin kuinka se pysyy? Ja tuossa on näkyy niin kaiverettu tuo ränni tuolle. Ville kaivoi siihen tuommoisen vähän niin kuin miksi tuossa on? Tuommoisen kurruun, mihin se ränni menee, että saa mahdollisimman alas tuo ränni, että ejektorilla mahdollisimman vähän nostettava. Mutta niin kuin näkyy, siihen tulee nyt jo melkein metri tuolta veen pohjalta. Että ei ihan ideaali ole vieläkään. Tämä rapina alkaa. Joka tulee kalaan. Ei vuotas niin paljon. Joo, se vuotaa kyllä mahdoton tosta nyt jo Akku loppu tuossa kamerassa eilen ja en sitä siinä sitten lähtenyt uutta vaihtamaan tuolta montulta. Ja nyt on tosiaan seuraava päivä. Me lähdetään just takaisin tuonne montulle. Emme siellä paljon eilen saatu aikaa, ettei paljon menettänyt, mutta taitin sanoa kuitenkin. Mutta itse asiassa mä voisin kertoa tämmöisen pikku hauskan jutun tässä, että se on 2 vesipumppua, lainausmerkeissä uutta. Ja nämä 2 vesipumppua, niin tuossa naapurivaltauksella kaiveja lopetti touhut ja se sitten tuli tähän yksi aamu ja siinä oli vahaton tupakan himoja. Ja se tahtoi tupakkaa, niin tuossa me sitten käytiin kauppaan siitä, että vielä sikarilla 2 vesipumppua. Itsehän en polta, mutta tuolla sattui olemaan, niin tehtiin sitten kaupat. Ja sain 2 vesipumppua, pientä laittoa vaatii molemmat. Ja mä täällä tarvitsen, nyt mulla on 4 pumppua yhteensä. Tuo vanha ja nämä 2 ja käytössä on tuolla alhaalla se 1. Mut joo, sainpa vähintään varaus 1 ja tästä varmaan pitää talvella ehkä vie joku näistä poiskin, niin onpahan neruskalle sitten 2 pumppua. Pitää vaan miettiä, että mikä pumppu ja vähän tutkia näiden tyyppikilvet, että
mikä kannattaa ottaa, jos näistä jompikumpi sopii tuossa vaikka ruoppauksessa. Näyttää kyllä nuo kammiot tommosilta matalapainekammioilta, ettei niillä kauheasti ruoppailla. Mutta joo, lähdetäänpähän montulle kohti. Joo, kilsittiin tuossa monttu alaspäin ja yllättäen pumppu sammahti. Ei voinut olla bensa ei kyllä vielä voinut loppua, että täytyy olla joku muu ongelma. Lähdetäänpä tutkimaan, että mikä on homman nimi. Vähän jänskättää, jos tuo sakkaa tuo pumppu, niin sitten meillä on lopputyöt siihen. Tänään näy mitään. Päällisin puoli. Bensaa on. Ei oo siitä kiinni. Kaikki näyttäisi tuolla olevan. Hetkinen. En tiedä. Kokeillaan vaan uudelleen. Ei sano mitään. Ensimmäinen homma, niin katsotaanpa tuo öljy. Öljy tuosta koneesta, että miltä se näyttäisi. Kaikista päätellen öljyä on ihan riittävästi. Kohtuusuoressakin tämä kone nyt tuossa, kyllä siellä öljyä on. Öljystä ei oo kiinni. Se on sitten sakkasihti seuraavaksi. Se meinaa sitä, että tuo tankki pitää melkein purkaa kokonaan. Sitä on kokeiltu sillä laillahan, tai ei ollut tekohengitystä, että päästelee irti sen toista päästä puhallellut sinne se letku, mutta ei yleensä se on niin hyvin tulossa, että ei sinne saa painetta, kun ei oo paineilmaa. No niin, diagnostiikkaa on vähän tehty. Näyttää siltä, että tosiaan se on sakkasihti tai bensaletku tukossa. Aukasin täältä puun, niin ei tuu bensaa. Bentseeniä ei tuu, joten täytyy ottaa tuo letkuista irti ja kantaa tuonne mökille ja alkaa irrottelemaan tuo tankki. Tässä vielä tuota pumppua ihmetellään ja Ville otti tuolta koevaskauksen tuolta pohjalta ja paljastuikin, että se olikin itse asiassa yksi parhaimpia koevaskauksia tähän mennessä, että nyt on törköä. Tuolla näkyy yksi isompikin. Vähän kun näkyviin nämä jotenkin silleen lakko tuonut. Joo. Yhteen narkkaan ja sitten jos saatais tälleen, niin en näkyykö se, mutta siellä on ihan helkkaristi. Nythän tämä vaikuttaa äärimmäisen lupaavalta, harmaa, että me on aivan loppussa. Aivan loppusuoralla, mutta kyllä sieltä vielä on tulossa sitten ihan hyvä. Katso, pitääkin oikeastaan kurtella tuonne ränniä, mitä siellä on. Mutta se mikä tästä tekee ehkä kaikkein hauskinta on se, että tuo 2003 monttu on tossa aivan päällä. Me ollaan heti alusta oltu osumassa hyvin, mutta me ei vaan päästy silloin tarpeeksi syvälle. Nyt ollaan se kriittinen puoli metriä päästy alaspäin, niin jo alkoi tulemaan törkyä. Siis tuo on ehdottomasti parhaimpia tämmöisiä. Paljonko se oli vain yksi vaskolia? Oli joo, ja 35 äsken se laskettu alas. Joo, ja niin, aivan huippuvaskoleja on kyllä, että ei voi kieltää. Nyt on kultamaa kyllä käsillä, on kyllä ensi vuonna mukava lähteä tuosta sitten raapea. Nyt se vaan mikä tässä vähän alkaa pikkusen, sanotaanko suorastaan vähän vituttaa, on se, että tuohon on heitelty pinnamaita ihan hirveä kasa tuon reunalla, niin se pitää aukasta tää ensi vuonna tästä varmaan tuonne päin. Se miten, että tuolla ei ollut kauheasti. Me ei tarvitse, kun me tuota paksua turvekuntaa tuosta lähteä heittämään, mutta tuosta ainakin metri kannattaa ottaa. Ehkä 1,5 tänne päin. Katsotaan nyt kuinka hyvin sitä alkaa tulla, niin sitten mennään läpi, jos siltä näyttää. Ja sama juttu on valitettavasti tuolla puolella. Sinnekin on heitetty turvetta 2 montusta jo. Tuolta puolella ei päästy pohjaan. Siinä menee maat tosi syväksi jo. Mutta voi olla hyvällä turvalla tästä päästä nousemaan tuonne kuruun sitten. Se on kaivettu tuolta reunaa näkyy vanhoimmisten monttuja ja tällä puolella on jotakin reikiä, mä en tiedä mitä ne on. Ne oli siinä kun minä tulin tänne. Mä en tiedä, onkohan niillä käynyt sama homma sitten, että ne on tehnyt tommosen reijän, mutta ne ei ole päästä tarpeeksi syvälle. Ja niillä on potti jäänyt löytämättä ja me nyt sitten onnistuttiin näköjään kairaamaan se. Kyllä tästä että Välskän Jannelle vaan terveisiä, että 2003 mentiin hyvin likeltä. Hyvin likeltä, että seisottiin käytännössä kullan päälle ja kyllä huvittaa. Tää on kyllä aivan mieletön homma. Mutta joo, meidän pitää tuo pumppu nyt ruveta kuitenkin korjaamaan, mitä nyt on motivaatiota korjatakin se nopein miten mahdollisesti.
Mutta joo, siis tuossa äsken sanoin Villelle, kun tuolla montun pohjalla oltiin, että tuolla pohjalta perältä alkoi tulla semmoista savista kivenlohkeretta. Me sitten sanoin, että ihan melkein ääneen kehtaisi sanoa, mutta tää näyttää 2010 hiekalta, koska silloin tuolta, mistä kaivettiin tuolta noin, niin muutamassa vuodessa lähes 100 grammaa. Niin siellä tuli ihan samanlaista savista kiveä, joskin se erotus siinä oli, että tuolla se oli pohjakallion palasia ja tässä se on pyöreä sörä, että se jää vielä nähtäväksi, mitä se tarkoittaa. No ei vielä ainakaan se isompia silmiä. Se voi olla, että se on just pääsemässä vasta oikein syvyyteen. Ei ole vielä tänne asti kerennyt muuta kuin tuota puuteria, mutta tuota puuteria näkyy on kyllä. Sitten sitä onkin reilusti. Joo. No ei ollut mitään mahdottoman isoja hippuja kuten täällä vielä. Ei se pyörissä. No, on tässä se hyvä puoli, että tunnit meillä ei lopu välttämättä kesä. Ei lopu. Meillähän on yövuorokin käyttänyt. Niin on. Onhan se hieno se yövuorokin koittaa. Joo. No toisaalta, palko irran sitä, ei koskaan viimeksi kokeiltu. 2003, tuossa se on onnistunut. Silloin on vehty yövuoroa viimeksi. Joo. Siinä taisi saada nimeäkin tuo yövuoro monttu kohta. Tyhjä kevä. Joko sopisi. No niin, sitten. No niin, nyt tyhjennetään tankkia tuota jämäpensoista ja sitten ruuvaillaan auki seuraavaksi tuo siellä on sakkasihti pohjalla, miten se taidetaan näkyä tästä. Missä kohtaa se on? Tuolla suoraan alla, en tiedä erottuuko, mutta se on siellä, niin annetaan sille dieselpesu. Niin se on hyvällä turvalla sillä puhistuu, mitä ikinä siinä onkin. Saadaan sitten vaihdettua päästöä sinne kultamaihin, kun just alkoi niin pirun hyvin tulemaan. Tietenkin silloin pitää nämä ongelmat alkaa. Huolto suoritettu. Me käytettiin auki koko tankki, putsattiin dieselillä, pestiin sieltä se suodatin. Käytettiin tämä täältä auki, putsattiin sekin, siellä oli vähän sakkaa kanssa. Ja hetken aikaa arvottiin, että vaihdetaanko tankki kokonaan, kun meillä on tuo alkuperäinen tankki. Niin me laitettiinkin siitä nyt se suodatin tänne ja tästä suodatin sinne, koska siinä tuntuu olla vähän paremmassa kunnossa se suodatin. Sitten sen lisäksi me tankitettiin öljyt. Sitä näytti olevan kohtuullisesti kuitenkin vielä. Mutta vaihdettiin kuitenkin uudet öljyt. Aivan präniikät. Mulla pitää olla ostoslistalle tämmöstä bensaletkua nimittäin. Tämä kiinalainen on käyttänyt kyllä niin paskalaatuista letkua tässä, että kun tästä nappasi piheillä vähänkin kiinni, niin se repeytyi ihan palasiksi siihen. Ja sitten katsottiin näistä muista, niin näissä on kaikissa pumpuissa ihan sama juttu, vaikka niistä ei ole edes irrotettu tätä, niin ne on aivan rispaantunut nämä letkut, niin se on ostoslistalla ensi vuonna tähän. Ja muistaakseni generaattorissa on ihan sama ongelma. Ja sehän on sama merkki niin kuin tuo pumppu, Kipore molemmat. Ja siis kaikkihan nämä on samaa Kiinan ihmettä, kun katsoo, niin koneet on just identtiset. Kaikista käy varausot toisiinsa. Sinänsä hyvä, että saatiin näitä ruotsalaisten moottoreita. Tai siis ruotsalaisten kiinalaisia moottoreita. Sitten otetaan pumppu kohta kantoon ja vien tuonne ojan varten. Toivotaan parasta, että se pelaisi nyt sitten. Laitettiin vajaa tankki siihen löpöä tai bensaa siis. Ja katsotaan nyt, että jos se rupeaa taas samuilemaan, niin tietää, että siinä on jotakin muuta vikaa. Ja tuolta nyt ruvetaan sitten kaapimaan alaspäin tuonne hyviä maita kohti. Ja katsotaan kauanko se käy. Jos se kävisi vaikka nyt kunnolla, niin päästään kunnolla tekemään hommia.